mala fragmentación. The reader has Pankkitarkastusvirastoa ei enää ole olemassa. Sen sijaan tämän kuun alussa astui voimaan laki rahoitustarkastuksista. Se on myöskin samalla osa Suomen Pankkia. Johtaja Jorma Aranko, tervetuloa. Kiitos. Kuinka syvältä tämä uusi systeemi tutkii suomalaisia pankkeja, niiden luotonantoa ja samalla myöskin sitten sitä kautta niitä yrityksiä, joille luottoja varsinkin suurempia määriä myönnetään? No nyt tässä pitäisi juuri päättää siitä, että mikä tämän pankkien valvonnan sisältö itse asiassa on. Nyt meillä on ainutlaatuinen mahdollisuus tehdä se ja nyt se pitää käyttää hyväksi. Minkälainen teidän mielestänne se pitäisi olla? No se nyt ei saisi olla minusta koko tämän asian ydin, tämä rahoitustarkastus sinänsä. Minusta pitäisi lähteä sieltä pankkien omistajien puolelta liikkeelle oikeastaan ja heidän edustajiensa, eli hallintoneuvostojen puolelta. Heillä on se ensisijainen valvontavastuu ja he nimittävät pankin johdon. Ja tämä pitäisi saada muutettua niin, että ei pankin johto nimitä heitä, vaan he nimittävät pankin johdon. Eli hallintoneuvostoille lisää vastuuta. Kyllä. Hämmästyttävän harvat hallintoneuvostojen jäsenet ovat lukeneet pankkiensa koskevan lain niitä kohtia, joissa annetaan hallintoneuvoston tehtävät. Toisaalta silloin tosi hyvinä aikoina pankkien sisältä nousi johtajia, jotka saivat todellisen gurun maineen. Siinä hallintoneuvoston oli aika vaikea todeta mitään negaatioita, kun hyvin meni. Taloon tuli rahaa ovista ja ikkunoista. Joo, näin oli. Se oli se yleinen tunnelma. Ja siinä monet hämääntyivät, eivätkä huomanneet, mitä siellä niin kuin, ikään kuin kulissien takana tai pinnan alla tapahtui samaan aikaan. Niin, nyt kun esimerkiksi näitä roskapankkilaki yhteydessä ja muuta on hirveän paljon, tämä valvonta on tullut semmoiseksi päivän sanaksi. Ja nyt tuntuu vähän siltä, että ennen ei kukaan valvonut oikeastaan mitään. Ja nyt kaikki haluavat valvoa kaikkia. Miten tässä löydettäisiin semmoinen jonkinlainen keskitie ja kuinka paljon pitäisi sitten tätä valvontaa? Pitäisikö kaikkien saada valvoa kaikkea? Siitä meidän pitäisi yhdessä nyt päättää juuri, että kuinka pitkälle tämmöinen valtion tai yhteiskunnan taholta tapahtuva valvonta sitten viedään. Meillä on nyt Yhdysvalloissa hiukan tämmöinen varoittava esimerkki taas käytettävissä siitä, että kun mennään yhdestä laidasta toiseen laitaan. Te olette siis sitä mieltä, että te ette halua olla mikään poliisi. Yhteiskunnan asettama poliisi, tehdäänkö jotain asioita oikein vai väärin, vaan pitää ottaa kaikki pankit haltuun ja ruveta niitä johtamaan, jos valtiolla kerran on sellainen suurempi viisaus asiassa. Tässä taas toisaalta